Siinähän alkaa kohta muuten joulu tulemaan. Eipä kerrota muuten virran kulutusta. Paljon mahtaa mennä sähköä. LEDeillä toikin luultavasti on tehty. Katsotaan, mitä tässä lukee. Lukee. Näin pois. Ihan näyttävän näköinen. Kyllä niin kuin pimeässä olisi tosi komea. Toi virran kulutus olisi kyllä kiva tietää, että paljon mahtaa palaa. Tuossa kävin äsken ilmeisesti just tällä osastolla. Tuolla on noita, vaikka millä mitalla, noita valaistukseen, koristeisiin ja mainoksiin valaistuksia, niin metri tollasta LED-nauhaa, niin oliko se 2 vai 3 wattia menee pelkästään virran kulutus. Se ei mikään niin ihan kauhea kulutus sit kuitenkaan ole. Mutta osasto, mitä tässä on nyt menossa etsimään, niin on vähän hukka teillä, että täytyy nyt sitten vaan yrittää sunistella, jos löytyisi täältä jostain. Täällähän se oli tosissaan, niin täältä löytyy tätä valaistuspuolta jonnin verran. Aika näyttävän näköistä, kun kattelee tarkemminkin. Kun kattelee tätäkin, ihan komea on. Kaikin puolin. Ja LEDeillä kaikki tehty. Vie vähän virtaa ja on näyttävän näköistä. Tällaisesta firmasta voi kysellä sitten tällaisia tuotteita, mikäli joku haluaa itselleen kauniin näköistä valomainosta koristetta, niin täältä löytyy.